Samalla urheilu ja painiura alkoi sillä tavalla, että mulla oli 6-vuotias veli ja mä olin itse vielä 4-vuotias. Ja isoveli meni sitten jalkapalloon, mutta mä olin sinne liian nuori, niin harrastus mihin päässä niin oli sitten paini 4-vuotiaana. Niin sitä kautta mä sitten vähän vahingossa päädyin painimatolle. Löytyi heti kavereita. Kyllä mulla on semmosia positiivisia muistoja niistä alkuvuosista. Välineitä ei juuri tarvii, että alus pärjää ihan shortseilla ja teepaidalla ja jonkunnäköisillä tossuilla. Sen kun vanhenee, niin sitten ei tarvii kuin tossut ja trikoot ja nekään ei hirveitä maksa. Ja salimaksut sun muut on tosi pieniä verrattuna moneen muuhun lajiin. No ehkä vanhemmille mä sanoisin sen, että tää on erittäin hieno laji ja tästä saa niinku valmiudet elämään. Vaikka susta ei tulisi huippu-urheilija, niin lapsi pääsee opettelemaan sen, että se joutuu tekemään ahkerasti töitä saavuttaakseen tavoitteet. Ja sitten se tulee kokea onnistumisia, mutta myös epäonnistumisia ja oppii käsittelemään niitä.